Explore at your own risk. Sano? Come here. No se on varmaan se, no joo. No tuo on varmaan se semmonen tosi tärkeä käy se pelissä. Explore at your own risk. Meillä on ase. What could go wrong? Mikähän meni bossimusiikki tänne tuli. First Leviathan vaan. Kuulitko näin? Joo. No tuo vaan tuli ja one-shottas mut. Se meni musta ohi. Se vei se tuuni. Ja meikä oli menossa se väärään suuntaan. No tuo oli varmaan se juttu, että... No niin, mutta tää on vasta eka versio, niin en ihmettele yhtään. Eikä niin ole. Niin. Saattaa muuten olla, että se ei spawna mulla sitten kanssa sulle. Ai se on. Meni vaan ohi. No muutenkin ilman pili. Se tuntuu, että tuo ei oo edes olemassa vielä, se on vaan tämmönen 2D-juttu. Sinne ei varmaan edes pääse. No tuo hemmetin. Tää kyllä se lähene. Mä tiedän varmaan mitään. Ai joo, tästä sinne läpi. Se on varmaan. Se joku se jossain päivityksessä tai kuulinsa. No mitä? No se on kuulla Going out of bounds. George King, these guys. Ja saa katsoa varmaan. Minä ja suksen. Mä tapaan. Ne kuulkaa ei. Ja mitä? Se on näin. Mä tiedän mitä on. Ei. Aika. Se tulee. Aika. Aika. Epä ei ole. Se on. Kyllä on. Se on. Hei, otetaan. Minä katsotaan. Ja otetaan riikolla. Joo, saa. This shit does not exist. Mistä vetoja tosta menee läpi? I reached it, motherfucker. Mistä vetoa tästä menee läpi? Hei, kannessa. Niin, mutta se saattaa olla vain, että normi seinämä. Nyt tulee hullua matskua. Löysi loppuun nothing. Ei mene ihan mahdollista kaikista. Tämä jäitti. Löysi näköjään käsiin. Tällä olisi kuin lisäri. Tämä ei paljon fakti tehty. There is nothing under the tree.